Tämä on päiväni murmelina, koska sä katsot jälleen Heikelä ja Koskelo 23 minuuttia, mistä me ollaan iloisia. Hyvä, että tämä ohjelma maistuu, koska jos se maistuisi pahalta, niin se olisi todennäköisesti terveellistä niin kuin lääkkeet ja pois se meistä, me ollaan pelkkää myrkkyä. Nykyään lääkkeet kyllä maistuu banaanille ja mansikalle yllättävän usein. Eli tosi hyvälle. Eli tämäkin saattaa olla lääkinnällinen ohjelma. Kyllä. Tänään lääkkeenä kaikkeen täsmähoitona pieni punainen kirja. Siitä lähti kaikki hauskuus aikanaan Kiinassa. Mihin tänä päivänä tuo ihana viiniköynnös on saanut kaikki haaransa? Eli minne kaikkialle maailmassa kommunistinen puolue on tunkeutunut? Hyvin jännittävä raportti tulossa. Kaikkien vuotojen mutsi, jossa on noin 2 miljoonaa nimeä. Sieltä löytyy mielenkiintoisia paljastuksia. Mennään kohta siihen. Kyllä. Muutakin kuin Tor-verkossa tilattuja juttuja luvassa. Hei, meillä oli joku juttu tähän alkuun. Mä ajattelin, että en tiedä, että paljon seurannut, mutta myös uskonnollisissa piireissä koronasta puhutaan aika paljon. Se on totta, ja joulu on lähellä, niin pieni saatanallinen sävy tähän uskonnolliseen keskusteluun saattaa olla paikalla. Kyllä. Mä ajattelin tähän räväyttää alkuun sulle kuule tällaista perinteistä saarnaajapastoria, jonka saarnan taustalle on saatu näin suomalaisittain oikein trendikästä heavy-musiikkia, ja lopputulos on mun mielestä aika hieno. Kunnon vihapuhetta. Tää on ihan helvetin hyvä. Ja hienosti silmät kiinni, kaveri painaa. Väkevää tulkintaa. Ihan superlahjakas kaveri, koska se vaihtelee tempoa koko ajan sen mukaan, miten toi puhe menee, joka ei tietenkään mene ihan tahdissa. Ja pysyy täysin kyydissä koko ajan sillä tavalla. Et mä en tiedä, kuinka monta ottoa hän on joutunut tekemään, että hän on saanut se osua näin täsmälleen. Toi klippi kannattaa kaivaa, koska se vetää alusta loppuun aivan helvetin suverenilla tasolla. Joo, siinä on rytmitaju, niin sitten mä en tiedä, että onko tässä osaltaan tätä, mä en tunne heavy musiikkia niin syvällisesti kuin ehkä pitäisi, mutta tässä on jotenkin pikkasen tällainen Toolin kaltainen takapotku, kun Toolhan tunnetaan orkesterina, joka julkaisee paitsi kerran sukupolvessa yhden levyn, jolloin se on aina tapaus, ja sitten myös nämä niin kuin lajit, missä, siis niin kuin, onko se 2/4 biittiä, 3/4 biittiä, 4/4 biittiä, niin Tuuli käyttää tai sellaisia, mitä niin kuin kukaan muu ei käytä, niin siinä on niin kuin joku helvetin, en mä muista, onko se niin kuin 9/11 biittiä tai jotain vastaavaa. Toi ränttätänttä itse asiassa yhdistää HC-punkkia ja metallia, niillä on muitakin yhtymäkohtia. Joo. Mutta ei mennä itse asiassa sen syvemmälle tähän HC-teoriaan. Todetaan, että helvetin hyvä klippi, tästä lähtee viikonloppu. Joo. Kuule, toinen asia, mikä liittyy nyt viikonloppuun, on alkoholi, ainakin joissain perheissä, missä on lasiten lapsuus. Mä en ymmärrä yhtään, mistä puhut, mutta okei. Tiedemies David Nutt, joka on tämmöinen kaveri, joka neuvoo brittihallintoa alkoholiasioissa, niin hän sanoi, että sukupolven päästä ei kuule enää juoda alkoholia. Mitäs mieltä oot? Joo, ei jatkoon. En usko. Mitähän meinaa, että ihmisen päihtymishalu on jotenkin vähäisempää jatkossa vai? Niin haluatko olla perusteita? Niin tässä vai ilmeisesti. Haluatko vaan sanoa, että ei tule tapahtumaan? Täällä on pakko olla joku kieltolakin läppää, mutta anna tulla. Ei suinkaan ystäväiseni, vaan David Nutt on sitä mieltä, että kuule, aika pian saadaan markkinoille tuollainen synteettinen alkoholi, jossa on kaikki alkoholi hyvät puolet, kuten se, että tulee rentoutunut olo ja tulee sellainen mukava pörröinen fiilis, mutta ei darraa. Okay. Eli siinä kohtaa, kun markkinoille saadaan sellainen tuote, joka ei tuota darraa, mutta kuitenkin tuottaa päihtymyksen, niin hän on sitä mieltä, että ihmiskunta lopettaa sitten alkoholin käytön. No fucking way. Mutta mä en usko senkään takia, että kuulemma huhujen mukaan joskus ihmiset juo alkoholia myös siksi, että se maistuu hyvältä. Jos mietit tätä ranskalaista viiniä, niin se on varmaan aika vaikea korvata synteettisellä alkoholilla. Oletko ikinä tainnut niitä muuten, jotka menee siis syömään hyvän ravintolaan eikä pysty ottaa viiniä siihen? Siis siinähän ei mitään järkeä. Hyvä ravintola mennään kännissä. Mä en tarkoita, että sieltä lähdetään kännissä, vaan sinne mennään kännissä. Niin kuin mä oon tehnyt monta kertaa jossain omassa.
Joo. Suosittele. Niin, toi on statusta toi, että sulla on varaa mennä 3 Michelin tähden ravintolaan juurissa. No se joo, pari Michelin tähteä sille. Mutta kato, sitten seuraavan päivänä edes muista, missä on syönyt, niin se on. Joo. Se on hyvä. Eikö Nomalla ole 3? Mä jotenkin käsitin, että Nomalla on 3 tähteä. Musta nyt on pitkään ainakin ollut 2, kun ei oikein ole niin saanut oppalta 3. Aha, se on okay, ollut vaan maailman paras ravintola muuten, mutta... Okei. No niin, ja mennään sun tiedolla, koska... Nythän ne myöntää burgereita ennen enää sitten. Ah, joo. Sitä semmoista ruokaa. Burgeri nyt ainakin pitää syödä kännissä. Joo. Mut joo, se siitä. Okei, mut kiva kuulla. Mä en vaan usko sellaiseen maailmaan, missä sä voit saada jonkun niinku... Tää kuulostaa joltain talousteorialta, mikä on vaan utopia. Eli sä voit saada niinku loputtoman nousun, mutta et olekaan laskuja. Niin se... Joo, mä ostan ton kanssa. Tää on tietysti niinku lupaus siitä, että saadaan niinku tyhjästä... energiaa. Siis ikiliikkuja. Niin, ikiliikkuja. Joo, kyllä. Tämmönen ajatus, niin yleensä noissa aina tulee sit joku hitto. Mä veikkaan, että mikä se hitto on. No hitto. Maistuu ihan saatanan pahalta. Joo, ja se voi olla aika hitto. Ei pysty, ei. Joo. Mä otan mieluummin bissä ja kärsin sen darran. Joo. Koska näin siinä menee aina, että kaikki lääkkeelläkin on sivuvaikutuksia, niin ihan varmasti. Mä en usko tähän niinku tällaiseen hittituottajaseen, mutta ihan kiinnostava ajatus. No ei, eikä siinä mitään. Ja Jonnet ja... varmaan tiedät, että sinä aikana, kun tämä tulee 2035, niin teinit omaksuu sen. Eikä siinä mitään, tuollainen trendihän on selkeästi olemassa, että eihän niinku jengi enää juo mitään. Että sehän on, jos järjestetty kuin yritysjuhlat nykyään, että okei, tässä on lopussa vähän sitten jotain koktaileja ja muuta. Niin hyvä, jos jengi suostuu jonkun tervetulijaisenkin juomaan edes loppuun asti. Ei sitäkään. Tiedätkö, mä olin kuntosalilla. Mä oon ruvennut harrastaa voiman nostamista kerran. Mä katsonkin, että sussa on joku tällainen nyt ryhtiliike tapahtunut. Oikeasti ihan pelkkää lihasta. Joo. Niin osta... 3 kertaa käynyt. Sä et osaa vielä heilutella sun rintalihaksi. Kyllä mä vähän osaan, mutta mä vitti häpästä sua hyvä. Ylivoimalla. Kiitos, just se häpeä on tässä mielessä. Kesken treenin kuule, niin ruvettiin tarjoamaan kuohuviiniä siellä aamulla, maanantai-aamulla. Oho. Mä sanoin, no nyt on erikoinen merkki. Mutta siellä oli yksi salilla käyvä ihminen voittanut omassa ikäluokassaan Euroopan mestaruuden, niin sen kunniaksi sitten otettiin hörpyt kuohuviiniä ja jatkettiin sen jälkeen raudan nostamista. Kato vaan. Se oli aika erikoinen kokemus, varsinkin kun se oli itsenäisyyspäivän jälkeinen maanantai. Joo. Itsenäispäivänä nyt tuli juotua pari lasia samppaniaa. Niin. Joo. Ensin sä käyt kuntosalilla humalassa ja sen jälkeen sä menet syömään maailman parhaaseen ravintolaan. Tässä rupeaa olemaan tietty kaava, joka tässä elämässä nyt toistuu. Tämä on niin vitun leijumista. Niin leijuu sille, että on alkoholiongelmainen aamusta iltaan. Niin, siis, kuntosalillakin käy. Se koko pointti, miksi sä sanot sen, on se, että sulla on varaa siihen. Ai sillä, joo. Niin mulla ei ole varaa. Näillä lihaksilla. Just niin. Hei, ei mitään, mä ihailen, se on mun fani. Mutta, oletko kommunistien fani? En. Meillä ja kommunisteilla meillä on jotain siis sellaisia pieniä näkemyseroja. Ja ehkä mä luulen, että siinä ei asiat riitele, vaan ihmiset. Sä oot enemmän niin kuin natsimään miehiä. En mä kyllä ole sitäkään. Ja, Oletko niin kuin mä oon keskellä? Ei siellä ole tilaa. Ei vai. Valitse puolesi. Et sä oon lukenut Twitteristä. On me jo kuullut jotain tuollaista, mutta... Maltillinen keskusta meillä keskustassa tykätään tällaisesta. Ihan kepulaisena mennä. Joo. Kiinahan on niinku nostanut vaikutusvaltaansa tässä kuule viimeiset vuosikymmenet, ja se on tapahtunut osittain vähän salakavalasti. Joo. Sitten on paljon ollut semmoista niinku väärää toivoa länsimaissa, että kun Kiina tuosta vaurastuu, niin se muuttuu enemmän länsimaalaiseksi, ja sitten tulee vapaampi ja jollain tavalla vähän samankaltaisempi kuin Euroopan maat. Ja näinhän ei ole käynyt. Kiinan poliisivaltio, jolla on melko totalitaristinen meininki siellä. Uiguureja kurmotetaan leireille miljoonittain ja ei oikeastaan sitä vapautta niin kuin tarjolla ei lainkaan. Joo, se on pikkasen rajatumpi homma. Ja mä oon monta kertaa miettinyt, mitä ne keksii niille kaikille toisen ajattelijoille ja tällaisille vangeille, mitä vaikka nyt uiguureja sitten pitää siellä niin kuin tuhatpäin. Niin tiedätkö, kun ihminen on aika mielikuvituksellinen olento. Että jos mä oikein alan niinku keksimään, että mitäs mä voisin tänään A-koskelua kiduttaa esimerkiksi aamupäivällä nyt, että me saataisiin siitä väännettyä toi aate pihalle, niin se on jumalauta, sen täytyy olla kyllä niinku aika jännittävä kokemus odottaa sitä. Täytyy. Ja mua ei tarvitse kuin läpsiä, niin mä kiljun kuin tyttö. Niin. On niin matala kipukynnys. Mä olin muuten kiinalaisten ystävien tiedän, kanssa syömässä. Tiedän, mitä tehdään pikkujouluissa. Joo, just. Ota sä paita pois, haluatko nähdä mun lihakset? Joo, läts! Olen kiinalaisten ystävien kanssa syömässä, vietettiin pikkujoulut, tosi pienet sen takia, että on tämä pandemia hässäkkä, mutta kuitenkin aloitettiin homma Moutai-viinalla. Kiinalaiset on siitä hyviä, että he osaa ottaa kuppi. Päästiin taas takaisin tähän aiheeseen. Heti kun mä menin sisään, niin sanotaan, että hei, kiva nähdä ja mitä kuuluu, ja saman tien tuollainen kupillinen 50-volttista. Joo, hyvä. Ja näin edelleen. Mutta vahva avaus, se on tärkeää.
erittäin, mä dikkaan kiinalaisesta kulttuurista paljon. Varsinkin se syömämeininki, nehän on ihan eeppisiä syöjiä. Mutta politiikasta ei puhuta. Joo. Koska kiinalaiset tuppaa olemaan sillä tavalla patriootteja, että heillä on kiinalainen näkökulma. Jos sä rupeat länsimaalaisena ihmisenä vähänkään niin kritisoimaan Kiinaa, niin se on kiinalaisille aika herkkä paikka. Joo. Niin mäkään puhun mun kavereiden kanssa politiikasta, koska kaikkienkaan nyt ei tarvii jauhaa politiikasta toisin kuin teikäläisen kanssa. Me jauhataan aina politiikasta. Niin. Mutta nyt kuule, 2 miljoonaa nimeä sisältävä lista vuodettiin. Ilmeisesti jonkun toisiajattelijan toimesta, ja se sisältää nimiä ihmisistä, jotka kuuluu Kiinan kommunistiseen puolueeseen. Joo. Ja kun nämä nimet ajettiin läpi muiden datakantojen kanssa, niin huomattiin, että näistä helvetin monet työskentelee Briteissä keskeisissä yrityksissä, yliopistoissa. Joo. Muun muassa konsulaateissa, siis suurlähetystöissä. Jesus. Ja tämä on pikkasen yllättävä homma. Siis 2 miljoonaa nimeä ei vielä ole kuin pikkuosa itse puolueen jäsenistä. Niin mä sanoin, että eikö niitä ole 10 miljoonaa? Niitä on 92 miljoonaa, eli 6 prosenttia kiinalaisista. Ja siihen on melkein, tai tosi vaikea päästä siihen ineen. Eli halukkaat olisi tosi paljon enemmän, mutta ei huolita. Se on vähän niin pursiseuran jäsenyys. Niin, se on vähän kuin se suomenruotsalainen pursiseura, johon ei huoli mua. Mä sanoin, että mä oon 1/8 suomenruotsalainen, ne on vaan silleen, että lähde poju mene. Niin, kuule, niin siinä oikeasti ihmiset haluaa sisään, sitten kun ne pääsee sisään, niin sen jälkeen ne on niin kuin siinä jengissä. Se on vähän eri kuin liittyy tietysti johonkin kotimaiseen puolueeseen, että sä liityt vihreisiin, se ei tarkoita mitään. Mutta kiinalaisen kommunistisen puolueen, kun sä liityt, niin sä itse asiassa sä vannot valan. Noniin. Ne vannoo juhlallisesti säilyttävänsä puolueen salaisuudet ja suojelevansa niitä, työskentelevänsä ahkerasti ja taistelevansa kommunismin puolesta läpi elämänsä, olevansa valmiita uhrautumaan milloin vain aatteelle ja toteuttamaan puolueen määräykset ja olematta koskaan pettämättä puoluetta. Niin tämä on niin kuin se partiolaisten lupaus, mikä siinä vannotaan. Niin nyt, jos sä rupeat funtsimaan tätä hommaa, jaha, että sulla on yliopistoissa tutkijoina arkaluontoisissa projekteissa, niin kuin avaruusteknologiassa ja kemiassa, kiinalaisia tiedemiehiä ja naisia, joilla on puoluekirja taskussa. Tai että sulla on Pfizerissa ja AstraZenecassa, jotka on muun muassa nyt tämän koronavirusrokotteen kehittänyt, niin 123 kommunistisen puolueen jäsentä. Tai pankeissa, niin kuin HSBC:ssä ja eräs toisessa pankissa, 600 kommunistisen puolueen jäsentä. Kahdessa pankissa? Joo. Tai turvallisuuteen ja aseteknologiaan liittyvissä firmoissa, kuten Airbus, Boeing, Jaguar ja Rolls-Royce, niin satoja puolueen jäseniä. Niin tässä tulee vähän sellainen niin kuin turvallisuuspoliittinen kysymys. Hei, tulipa muuten sellainen mieleen, että jos Kiinassa on 92 miljoonaa jäsenkirjaa omavaa tyyppiä, pyöräisesti niitä on yli 1,5 miljardia nykyään, niin jos sä tuosta niin nopeasti lasket, niin mun tuli mieleen sellainen, että voit sä Kiinassa ylipäänsä olla mitään, ellei sä on niin kuin made man? Siis on se varmaan mahdollista, mutta tosi monet asiat kulkee puolueen kautta. Jos miettii niitä mahdollisuuksia, mitkä sieltä tulee, niin monet nimenomaan pyrkii pääsee puolueen jäseniksi, ei siksi, että ne olisi palavasti kommunisteja sydämessä, vaan just siksi, että siitä on niin paljon hyötyä urakehityksen ja taloudellisten juttujen kannalta. Joo. Niin sehän tietenkin avaa sen mahdollisuuden, että jos sä haluat kuulua Kiinassa eliittiin, jos sulla on kunnianhimo elämässä, niin sä haluat puolueen jäseneksi. Niin sitten se voi olla, että sä työskentelet Briteissä ja et kuitenkaan ole mikään vakoja. Se on vaan niin osa sitä sun tavallaan portfoliota. Mm-hmm. Mutta kuitenkin, jos me ajatellaan, että tuommoisia valoja vannotaan ja muuta, niin on pikkasen huolestuttavaa, kuin sinisilmäisesti länsimaat on ottanut kiinalaiset vastaan ja sanonut, että tervetuloa. Joo, toi on mielenkiintoinen juttu, että kuinka moni noista loppujen lopuksi, että jos nyt te Rolls-Roycella on niin kuin X10 puoluekirjaomavaa ihmistä, niin onko niin kuin enemmän, että ne selittää sen, että sun täytyy ymmärtää, miten Kiina toimii, että totta kai mä oon jäsen, koska mä haluan edetä muuralla ja niin kuin näin. Että kuinka moni loppujen lopuksi tuossa lähettelee tavallaan salaisia memoja joskus 3:00 Sitä on vaikea sanoa. Pääkallopaikalle. Se on mahdollista, että sitä tapahtuu. On mahdollista, että osa toimii vakoilijoina ja lähettää nimenomaan salaista tietoa. Mm-hmm. Mutta se, mikä tavallaan tuossa pitää ymmärtää, on se, että kiinalaisilla siellä Pekingissä, niin heillä on kyllä tiedossa, ketkä kuuluu puolueeseen ja missä sijainnissa, missä positioissa he on. Ja he vaativat palveluksia, he vaativat lojaalisuutta. Sellaista vaihtoehtoa ei ole, että sä sanot ei Pekingille. Niin, ei, joo. Sä oot varma, totta, joo. Tehnyt pienen lupauksen ja jonain päivänä sun puhelin soi. Sen takia seuraava vaihtoehto, tai sen jälkeen tapahtuu maanpako. Niin. Kiinalaisten kurmottaa toisia ajattelijoita Jenkeissä muun muassa ja varmaan myös Suomessakin. Eli valvonta pelaa ja kiinalaisten ajatteluun kuuluu, että sä oot lojaali kommunistiselle puolueelle, vaikka sä oot sit paennut Kiinasta sen takia, niin silti ne vaatii, että jos et sä
alistu heidän komentoonsa, niin he saattaa uhkailla sun perhettä, joka on siellä. Joo. Tai sukua ja, siellä. Joo, sun pitäisi valita vuoden 2021 Pekingissä sulle toimipaikka ja sen yhteisön säännöillä vai Berliini 1935? Ai saatana. Okei, mä lähden tuonne Kiinaan kuitenkin. Lähet vai? Joo, siellä on parempaa viinaa. Moutai viina. Ei, no Riesling on parempaa Saksassa. Baiju. Kampai. Okay. Hei, noniin. Samaan aikaan Suomessa. Nyt, noniin, nyt mennään tähän mielenkiintoiseen osuuteen. Kun okay. ollaan pikkasen oltu sinisilmäisiä, niin kuule, mitä luulet, onko Suomi sinisilmäisemmästä päästä vai ei? On. Kuule. Jos pitäisi joku puolue sanoa, ketkä on niin kuin hyväuskoisempia, niin... No, no ehkä... ihan, mulla tuli yksi väri mieleen, ja mä en puhu nyt sinisestä. Olisiko se sun paidan väriä? Se voi olla se. Niille, jotka Spotifyta kuuntelee, niin arvatkaa, mikä värinen paita. Se on vihreä. Nimittäin vantaalainen kaupunginvaltuutettu Jenni Chen Yi liittyy maanantaina 14. joulukuuta vihreään valtuustoryhmään, kertoo Vantaan paikallislehti. Ja tämä on tämmöinen daami, joka erotettiin kokoomuksen listalta sen takia, että paljastui, että hän on toiminut aktiivisena Kiinan asiaa ajavassa yhdistyksessä, jonka nimi on Finland Association for Promoting Peaceful Reunification of China. Eli tällainen yhden Kiinan politiikkaa, siis Taiwan vastainen tietenkin, joka on ilmeisesti käsikassara, tämmöinen ideologinen väline, työkalu Pekingille, joita on siis ympäri maailmaa perustettu joka paikkaan. Jokin. Eli ilmiselvä tällainen niin kuin operaattori, jolla on niin kuin vahvat kytkökset Kiinan kommunistiseen puolueeseen. Kyllä. Niin kokoomus heitti pois, niin mitä vihreät tekee? He ottavat hänet listoille. Hyvä. Eikä kokoomuksessa ole opittu jotain, koska silloin kun tehtiin siellä kansakoulun kujalla, missä oli toi, mä en tiedä onko se enää siellä, mutta ainakin aikaisemmin siellä oli niinku puoluetoimisto, kuinka alkaa suomalaisen klubin kanssa samassa rapussa. Siellä oli tällainen, tehtiin tällainen remppa, niin kuuleman mukaan toimistolta löytyi, kun kaadettiin vähän väliseiniä ja vanhoja juttuja ja rakennettiin uutta, niin sieltä löytyi eri vuosikymmenten teknologiaa, niin kuin salkuntelun nappeja. Mä ajattelin, että pornolehtiä, että kallea sisältä. Ja jallua niin kuin pinoittaa. Seinien sisältä. Joo. Niin kyllä sitä varmaan siinäkin puolueessa on kauan sitten jo poimittu, että hei, tota, ehkä nyt... Mä olisin tiedätkö, ihan reilisesti mä olisin ottanut, että SDP olisi ottanut. Ne ottaa kaikki. ne menee, tiedätkö, sotkusta sotkuun, aina uudestaan sinisilmäisenä. Joo, niillä on ne, mikä, mä sanoisin nyt, mikä tämä Al-Tae on. Siis joo, se, rauhan tae. Joo, erikoisia. Iranin totta kanssa yllättävän läheisessä. Joo, jos meillä on se yksi taksiautoilija tai se, joka istuu taksissa kyydissä. Joo, Husu Hussein. Niin. Joo, ja niin. Sitten on ollut näitä lelusalakuljetushommia ja kaiken näköistä. Joo. Niin, mutta vihreät lähtee nyt kunnostautumaan tässä mukaan, ja mä voin luvata, että kiinalaiset hoitaa tämän homman siistimmin. He operoivat ihan toisella tasolla. Joo. Niin, tämä on vähän huolestuttavaa. Samaan aikaan tiedustelupäällikkö kenraalimajuri Pekka Toveri sanoo verkkouutisissa, että ulkovaltojen tiedustelu on Suomessa jo kylmän sodan huipputasolla. No niin. Eli täällä Helsinkihän on ollut vakoja hotspotti. Niin. Kun se oli niin kuin idän ja lännen välissä. Tämä kyllä. Ei ole pelkkää niin kuin se sanottiin muuten jäätävä polte-elokuvassa silloin Chuck Norrisin poika Mike Norris. Joskus haastatteli kaveri, joka oli kirjoittanut tästä kirjaa, toimittaja, joka tunsi sitten näitä tyyppejä molemmilta puolilta. Molemmat puolet, siis on Venäjä ja Yhdysvallat. Nykyisin myös Kiina varmasti. Niin hän vahvisti sen, että kyllä Suomessa on ollut tosi paljon sitä. Joo. Vakoja toimintaa paljon enemmän kuin jossain Tukholmassa tai Oslossa tai Kööpenhaminassa. Ei mikään ihme, joo. Et se on ainoa asia, missä Suomi on niinku ollut jollain tavalla Pohjoismaiden ykönen. Muuta kuin tiedät sen saunomisessa ja perheväkivallassa. Siinä kyllä. Sitten vakoilussa ollaan myös tosi kovia. Kato vaan, hei. Toi on kiva kuulla. Mutta vielä tästä Kiinasta. Tämä on varmaan niinku sellainen, että miten huolissaan tästä pitäisi olla. Mutta on aika kylmääviä lukuja. Mutta tietysti mä ymmärrän sen. Että jos sulla on 92 miljoonaa ihmistä, jotka edustaa kiistatta sen valtakunnan kermaa, eikö niin? Nehän on siinä yhteiskunnassa huipulla. Ja miten paljon, miten niin kuin helvetin huolissaan tuosta pitäisi olla itse asiassa? Mä en tiedä. Niin, en mäkään, mutta mä koen, että nyt on aika huomata, että länsimaille ominainen vapaus, liberalismin ydin, tietynlainen sellainen muiden hyväksyminen ja avoimien ovien pitäminen, niin meidän ideologiset vastustajat käyttää sitä sijakailematta hyväkseen.
Ja nämä on erityisesti Venäjä ja Kiina. Venäjähän on britteihin mennyt oligarkit edellä ja onnistunut ilmeisesti korruptoimaan siellä sitä paikallista järjestelmää, ja nyt Kiina on sitten soluttautunut yrityksiin ja yliopistoihin ja muihin. Niin ehkä tässä olisi, niin kuin, kun tavallaan se ei ollut ongelma joskus 70-luvulla, kun länsimaat on ollut niin mahtavia. Että vaikka niillä on ollut avoimet ovet, ne on silti rullannut, ne on hallinnut showta, ne on ollut määrittelemässä, miten maailmanpolitiikka menee. Mutta nyt kun ollaan tilanteessa, missä Eurooppa ei enää ole ulkopoliittisesti sellainen mahti, niin toi avoimuus ja sinisilmäisyys saattaa kostautua tässä seuraavan vuosikymmenen aikana aika pahastikin. Et mä en tiedä, mitä tässä pitäisi nyt tehdä. Varmaan pitäisi luoda jonkinlainen yleiseurooppalainen säädös, että kommunistisen puolueen jäsenet eivät pääse Euroopassa virkoihin tai sellaisiin asemiin. Samalla tavalla kuin Suomessa kaksoiskansalaiset ei pääse niin kuin... Joo. Se, mikä pikkasen kuumottaa, että... Tiedätkö sen kaksoiskansalaisläpään? Niin sano vaan loppuun, joo. Nyt kaksoiskansalaisia ei enää ilmeisesti päästetä arkaluotosten juttujen äärelle esimerkiksi puolustusvoimissa. Joo, niin. Sitten on ollut puhetta, kyllä. Pitää olla niin kuin varovainen. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja ihan kaukaa viisasta varmaan noinkin. Ehkä enemmän vielä huolissaan kuin silleen, että Kiina lisää vaikutusvaltaa meidän satana Fisker-karmatehtaalaa tai jotain muuta, niin ehkä... On huolissani siitä, että miten paljon niin kuin lähemmäksi me mennään Kiinaa tässä, että me eletään poikkeusoloja. Mikä on sun oma veikkaus, kuinka paljon näistä kaikista poikkeussäännöistä, mitä nyt on määritelty, tai tavallaan, että vaikka ei välttämättä valmiuslaki ole päälläkään nykyään, niin silti ihmisten henkilökohtaisia vapauksia pystytään tälle niin kuin henkisellä tasolla ottaa pois, ja kaikki on silleen, että joo, totta kai, tietenkin. Niin, me ollaan sinisilmäisiä tässäkin asiassa. Kyllä. Mitä veikkaat... Yritetäänkö tässä niin kuin jatkossa viedä näitä oikeuksia meiltä pois? No en mä usko, että Suomi nyt on tässä niin kuin ihan ensimmäisenä liipasimella, vaikka Marinilla vähän autoritäärisiä luonteenpiirteitä ehkä onkin havaittavissa. Niin se on vaan sille, mutta että... mä uskon, että se missä me voidaan tällaista kehitystä nähdä esimerkiksi on Brexitin jälkeinen Britannia. Musta siellä on tietynlaisia huolestuttavia signaaleja siitä, että miten eliitti ajattelee. Ja sama on mun mielestä nähtävissä Yhdysvalloissa republikaanisessa puolueessa, joka on melkeinpä hylkäämässä demokratian ideaaleja. Ja näkemässä tavallaan mahdollisuuden semmoiselle isolle kahmasulle. Kyllä. Tämä nyt saattaa kuulostaa vähän republikaanin vastaiselta, mutta siellä on tällaista tausta- tai pohjavirrettä, joo, joka on ideologisesti hyvin huolestuttava, jos me ajatellaan länsimaisia perinteisiä vapauksia. Joo, ja sitten se, mitä tulee Sanna Marinin ja kaikkien tähän, miten kriisi on hoidettu, tai pitäisikö me olla huolissaan täällä, niin juuri noista maista, mitkä sä mainitsit, niin meillähän tulee... Ja se kulttuuri, että eihän tämä meidän suhtautuminen esimerkiksi tähän koronatilanteeseen ole mitenkään meidän keksintö. Me ollaan kopioitu täsmällisesti se, mitä kaikki muutkin on tehnyt. Mehän seurataan tässä jotain esimerkkiä. On, ja just puhuttiin, eilen puhuttiin intersektionaalisuudesta ja tästä cancel-kulttuurista, niin se on samalla tavalla tuontitavaraa. Me ollaan nopeita omaksumaan. Just niin. Omaksutaanko me seuraavaksi autoritäärinen suhtautuminen vapauksiin? Tämä on se pointti. Ja sananvapauksien rajoittaminen esimerkiksi on yksi esimerkki siitä, ja sitä ajaa vasenlaita tällä hetkellä. Tai kokoontumisen vapaa. Tavallaan, että jos meillä on republikaanit ja demokraatit niin kuin Yhdysvalloissa, jos meillä on ääri oikea ja ääri vasen niissä sitten, niin molemmat ajaa vapauksien alasajoa. Kyllä. Helvetin ikävä niin, tilanne. Niin. Se on vähän, pitää olla valppana. Hei, kaikista huolimatta hyvää viikonloppua. Erittäin hyvää viikonloppua. Me nähdään taas maanantaina, koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas.